Kaikki on joskus kiusannut jollain tasolla ja kaikki on joskus ollut kiusattuna. Tärkeintä olisi keskittyä siihen, miten siinä tilanteessa toimitaan, että sä et pilaa sun koko elämää sillä, että sä jäät jumiin siihen kiusaamiseen tai kiusattuna olemiseen. Hello! Tervetuloa takaisin tämmöiseen juttuhetkeen, nyt tutuakin on mun kanssa, missä me puhutaan vähän silleen niin kuin tuttavallisesti. Jos et ole käynyt katsoa, on rankkaa olla tyhmä video, niin tää tulee vähän samalla fiiliksellä. Nyt mulla on semmoinen fiilis kuin mulla oli silloin. Joo, mä oon kokenut kiusaamista, se ei ole uusi juttu. Enkä mä oon nyt silleen liirin laarin, voi vali vali minä. Niin tässä videossa mä enemmänkin haluan puhua niin kuin mitä tehdä semmosessa tilanteessa, kun kiusataan tai huomataan tämmöstä. Ja sit niinku käytännön vinkkejä, mitä siinä voi tehdä, mikä voisi niinku auttaa ja heti. Eikä vaan sitä, että älkää kiusatko, piste, koska kaikki tietää, että ei saisi kiusata. Ne kiusaajatkin tietää, että ei saa kiusata. Mutta se juttu onkin, että kiusaaja ei välttämättä edes tiedä, että se kiusaa. Ja usein näkee sitä, että joku sanoo tosi töykeästi tai silleen raasti silleen suoraan ja semmoiselle henkilölle, joka on vähän herkempi, mutta sitten se selittely siihen on sitä just, että sä oot herkkä, että mitä sä oot noin herkkä, miksi kaikki on näin herkkiä. Ja sitten sille toiselle tulee ihan traumat siitä. Niin mun mielestä se ei ole ok. Jotenkin tulee vaan semmoinen, että no siinä kohtaa sulla on vaan niinku huono tilannetaju ja sulla on huono empatiakyky. Että sä et osannut lukea sitä ihmistä ja sua ärsyttää se sitten, kun se niin kuin otti siitä itteensä, kun sä et osannut lukea sitä, että se on semmoinen herkempi ihminen ja sun kannattaisi olla kohtelias ja sit sä et osaa olla siinä tilanteessa niin kuin fiksusti. Niin se tietenkin on sit varmaan ärsyttävää, jos ei näitä osannut siinä tilanteessa. Sitten on taas ääriesimerkkiä siitä, että jotka on taas sitten tosi uhriutuvia, jotka niin kuin oikein hakee itsensä semmoiseen, että minua kiusataan. Ja sitten se alkaa taas ärsyttää muita. Ja sitten ne tarttuu semmoisiin niin semmoisiin asioihin, mitä ei tullut ajatelleeksikaan. Ja tekee siitä semmoisen ison jutun itselleen. Tai keksii niitä, mitä ei ole olemassakaan. Niin kuin ihan päässään vaan sanoo itselleen, että kukaan ei tykkää musta, niin kukaan ei tykkää musta. Ja sitten se valittaa siitä hirveästi. Ja sitten kaikki on se hä. Ja siis nämä ei tapahdu pelkästään jompikumpi. Se voi olla samat jutut yhdessä, niin suurin, tai no mä voisin vähän olettaa, että suurin osa, joka tuli tähän videoon, on niitä, jotka ajattelee, että he ovat se kiusatun roolissa. Mutta se juttu on myös siinä, että kun se kiusaaja ei tiedä, että se kiusaa, ja se saa sen kiusaajan nimen vaan sen niin kuin suussa, joka kokee tulleensa kiusatuksi. Että sä pystyt helposti sanoa tyyppejä, jotka on kiusannut sua, mutta sä et varmaan pysty itse sanoa, että kuinka montaa henkilöä sä oot kiusannut. Koska sä et välttämättä edes tiedä, että sä oot kiusannut niitä, koska jotkut on tosi paljon herkempiä ja jotkut on vaan temperamenttisimpia ihmisiä, jotka tekee sitä vähän huomaamattaan. Siinä voi olla vaikka mitä taustalla ja kaikki on niin erilaisia, niin mä haluan nyt vähän niin kuin, että sä unohat sen, että ootko sä nyt kiusaaja vai kiusattu, koska musta tuntuu, että me kaikki ollaan molempia, huomattiin me se vai ei. Kaikki on joskus kiusannut jollain tasolla ja kaikki on joskus ollut kiusattuna tai pilkattuna tai niitä on jotenkin nöyryytetty. Ja joskus me ollaan vahingossa sanottu ilkeästi jollekin ja silloin me ollaan oltu niitä, jotka on aiheuttanut pahaa mieltä jollekin. Nyt tärkeintä olisi keskittyä siihen, miten siinä tilanteessa toimitaan, että sä et pilaa sun koko elämää sillä, että sä jäät jumiin siihen kiusaamiseen tai kiusattuna olemiseen. Jokaisen kiusaaminenkin on erilaista, että esimerkiksi mä en osaa niin hyvin neuvoa niitä, joiden kiusaaminen liittyy jotenkin niin kuin väkivaltaan siihen, että sua niin kuin, että jos sä vaikka meet kotiin ja niin kuin pelkäät, että sun kiusaajat tulee siinä matkan varrella hakkaa sua tai jotain. Et silloin niillä kiusaajilla on kyllä jotain tosi pahasti mennyt jo pieleen ja sä oot niin kuin vähän niin kuin väärässä paikassa väärään aikaan ja ne vaan etsii jotain, jota kiusata. Mä saan henkisiin juttuihin ja semmosiin pilkkauksiin enemmän, niitä mä oon kokenut enemmän. Mutta toi niinku väkivalta on kaikista pelottavin ajatus mun niinku korviin, en mä tiedä mitä semmoisessa pitäisi tehdä. Sehän on ihan niinku rikollista. Niinku mitä sä nyt teet, jos joku rikollinen tulee jossain kaupassa ja on väkivaltainen, en mä tiedä. Turvallista on olla ihmisten seurassa, että vältät olemasta semmosilla pimeillä kujilla yksin tyylillä. Mä oon niin pahoillani kaikille, jotka joutuu semmoista kokemaan. Mä arvostan tosi paljon niitä, jotka on huomannut sen, että ne kiusaa ja tullut pyytämään anteeksi.
se on kaikista hienointa, ja jos sä oot ollut se kiusattu ja joku tulee pyytämään sulta anteeksi, niin älä missään nimessä, niin kun, jos se tulee oikeasti pyytää sulta anteeksi, eikä silleen ihan kuin joku opettaja pakottaisi sen tyylillä, niin kun, palkitse sitä, että se uskalsi tehdä sen, koska se ei ole helppoa. Ja se, jos sä oot se, joka on kiusaaja ja sä meet pyytää anteeksi, niin se on niinku todella tärkeää sille toiselle, että se tietää, että sä oot niinku tiedostanut sen, että sä teit väärin ja sä kadut sitä. Mutta sun ei tarvii niinku loppuelämääs olla paha tyyppi. Se on aivan kamala tunne, jos sä oot satuttanut jotain toista tyyppiä niin pahasti, että se on vaikka saanut tosi pahan vaikka anoreksian, kun sä oot kiusannut sen lihavuudesta joskus pienenä. Mutta sekään ei silleen auta mitään, jos sä vaan sitten kierreskelet koko loppuelämässä siinä, että sä teit väärin. Vaan niin kun, paljon parempi olo sulle tulee, kun sä vaan niin kun, olet asiallinen siitä eteenpäin. Ja et vaan jatka sitä. Ja joo, sä oot tehnyt silleen ennen, mutta se ei tarkoita sitä, että sä et vois muuttua siitä. Ja sä voit vähän niin kuin todistaa itselleskin tai sitten niille, joita sä kiusasit, että sä pystyt olemaan myös hyvä ihminen ja sä teet jotain sen eteen, että sä pystyt tekemään tästä maailmasta paremman paikan olemalla niin kuin asiallisesti. Mulla esimerkiksi kiusattuna olemisesta jäi mieleen se, että mä olin paljon yksin. Se oli semmoista niin kuin selän takana puhumista, välttelyä, mut sisättiin ulos monista jutuista, koska mä olin outo tai jotain. Lapsena varsinkin niin kun ei ne osaa ajatella, lapset ei ajattele yhtä hyvin kuin aikuiset, niin siellä tapahtuu vaikka mitä, ja ne on kuule, niin kun mun mielestä lapset on tosi raakoja niin kun toisilleen. Niin kun varsinkin trollit on usein semmosia pikkupoikia, jotka yrittää jotenkin olla hirveän pahoi poikii. Koska ei haluta tietenkään, että itselle tulee paha mieli, niin sitten se vähän niin kuin unohdetaan, että sä kirjoitit jonkun vihakommentin jonnekin ja ajatellaan, että se ei vaikuttanut nyt mihinkään. Niin pointtina oli, mitä mä olin sanomassa, oli se, että mä niin kun en kokenut, että mulla olisi ollut mitenkään niin paha ongelma se, että mä olin yksin. Mä tein vaikka mitä yksin, niin mä niin kun aloin tekemään videoita silloin yksikseni ja se on nykyään mun työ. Kun mä niin paljon tein videoita silloin ja opin editoimaan silloin, kun mulla ei ollut mitään muuta tekemistä ja se oli kivaa. Mutta niin kun jälkeenpäin sitä huomaa, kuinka sitten vaikka mä kasvatin semmoisen kuoren, että muhun ei enää osu vihakommentit niin pahasti, mikä on ihan hyvä jokaisen kasvattaa, semmoinen tietynlainen kuori, ettei päästä kaikkeen sisällensä, niin silti lapsena, kun sitä kuorta ei vielä ole, ja silloin kun on tosi maassa ja huono hetki, muutenkin on mennyt huonosti ja sun se kuori tavallaan on halkeillu, niin ne, mitkä on siellä kuoren alla, ne ei pääse sieltä myöskään pois, ellei niitä sitten käsittele. Ja jotenkin mä tiedostan, että mussakin on ihan hirveästi semmosia niin kuin heikkoja kohtia, mitkä mä en edes tiennyt, että ne on siellä, mitkä tulee just sieltä lapsuudesta, kun mua kiusattiin. Ja mä ajattelin pitkän aikaa, että ei se nyt ollut mitään. Vaikka oli se sitten suurta tai pientä, niin se niin kuin vaikuttaa ja sun kannattaa käydä puhumassa jollekin. Ja jos joku ajattelee, että niin kuin itsestään ja henkisestä hyvinvoinnista huolehtiminen olisi jotenkin outoa, että niin kuin, mä oon niin kuin nähnyt semmosia ihmisiä, jotka ei halua käydä missään niin kuin terapiassa sen takia, kun ne ajattelee, että se on niin kuin niille, joilla on mielenterveyden ongelmia tyylillä. Että minä en halua olla niin kuin tavallaan viallinen ihminen, niin voin sanoa, että siis ihan kaikki menee sinne joskus, ja jos et mene, niin sä oot vähän silleen, miksi et mene, koska se on oikeasti hyväksi sulle. Se ei tarkoita, että sä oot huono ihminen, että sä huolehdit omasta hyvinvoinnistasi. Se on aivan normaalia, kuin kävisit terkkarilla, mutta vaan mietitään siitä, että miltä susta tuntuu. Tuntuu, että tostakin piti muistuttaa, vaikka jotenkin tuntuu, että se on niin selkeä juttu, mutta kaikille se ei ole niin selkeä juttu. Mä oon tällä hetkellä ehkä vähän vihanen, ja sen ehkä huomaa musta, koska siis mä tässä on pohtinut koko päivän sitä, että miksi sitten kiusaajat on niin suosittuja. Miksi semmoset tylyt ihmiset, jotka puhuu tosi raasti silleen, sanoo tosi ajattelemattomasti ehkä, ja semmosia tosi hurjia juttuja, niin miksi ne on niin suosittuja? Niin kuin mistä lähti ajatus, että se olisi jotenkin hauskaa hakata muita? Moni sanoo, että kiusaaja haluaa huomiota, niin mikä sai sen huomion kuulostamaan hyvältä, että jos sä kiusaat,
niin sä saat huomiota. Loogisesti ajateltuna, jos sä niin kun meet tekemään jotain inhottavia asioita ja kiusaat, huomio, mitä sä halusit, niin olisi sitä, että sut jätetään ulkopuolelle, koska kaikki tietää, että sä oot tosi inhottava tyyppi. No niin, ole hyvä, siinä oli sun huomio. Sä olit inhottava ja nyt sulle ei ole kavereita. Mut se outo juttu on se, että me ei olla loogisia ja se ei aina mene tolleen. Et tosi usein se huomio on sitä, että jotkut ajattelee, että sä oot cool. Niin kun mä tein Instagramissa semmoisen, että mä kysyin tätä kysymystä. Ota, mikä se kysymys oli ihan suoraan. Kysymys oli, että miksi tylyt ilkeät ihmiset tai kiusaajat on yleensä suosittuja tai pidettyjä. Ja siellä oli tosi paljon semmoisia, että koska kaikki ajattelee, että ne on cool. Varsinkin tuli tossa vastauksessa, että kaikki ajattelee, että ne on cool. Minä en ajattele, että ne on cool, ja musta tuntuu, että moni muukaan ei ajattele, mutta se tarkoittaa, että siellä on niitä ihmisiä, jotka ajattelee, että se on cool. Ja vaikka sä olisit se kiusattu, niin sä jollain tavalla koet, että se kiusaaja olisi cool. Niin tää on ollut semmonen juttu, mikä mä oon ärsyttänyt tänään, ja mä alun perin piti kuvata jotain muuta videoa, mutta sit mä ajattelin, että mä nytten vaan päästän ulos nämä kaikki mun ajatukset. Okei, jos kiusaaja ajattelee, että se on cool ja mitä se tekee, niin mä en usko, että se on kovin harvinaista, että semmosia ihmisiä on useampi ja sitten ne kokoontuu semmoiseksi yhteisöksi. Ja sitten ne tietenkin kaikki ihmiset haluaa kokea yhteisöllisyyttä, jos sä liikut semmosessa porukassa, missä on samanhenkisiä ihmisiä, eli nyt jos ne on niitä kiusaajia, niin negatiivisuus on niiden yhdistävä tekijä. Ja mitä mä oon kiusaajien näkökulmaa lukenut, niin ne kiusaajat kokee myös olevansa parempia kuin ne, joita he sitten väheksyvät. Niin kuin ihan missä vaan. Musta tuntuu, että koulussa niin kuin pukeutuminen esimerkiksi. Se on ollut mulle se, mistä mua kiusattiin mun pukeutumisesta. Niin se on helpoin aihe mulle ottaa esimerkiksi. Mä tiedän, että se on tosi vaikeeta, mutta jos sua kiusataan, niin yritä parhaas niin kuin nähdä se tilanne kolmannesta persoonasta. Eli siis jos tässä oot sä ja se kiusaa, niin sä näet niin kuin mun silmin silleen, että sä et ole tavallaan se. Yritin selittää kolmannen persoonan. Että yritän miettiä sitä, että ne haluu vaan löytää jonkun tavan nyt kiusata jotakuta, eikä silleen, että se on niinku just sä ja just sus on jotain vikaa, että mitä sä oot tehnyt väärin, koska siis sä et oo tehnyt mitään väärin ja ne vaan halus etsiä jonkun ja halus jonkun syy tehdä. Mä oon kirjoittanut tänne vähän muistiinpanoja. Tässä oli just tää oletus siitä, että mitä mä tein väärin. Mullakin on ollut toi ajatus. No jos kuvitellaan, että nyt puhutaan vaatteista ja nämä kiusaajat, jotka ei tietenkään kutsu itseään kiusaajiksi. Sanotaan nyt, että tässä on nyt tyylikkäitä nuoria tyttöjä, jotka pukeutuu suht samanlailla, koska niillä on semmoinen oma juttunsa, että pitää olla niin kuin jotain juttuja, että on heidän mielestään hyvän näköinen. Okei, puhutaan vaan kiusaajista, se on helpompaa. Ja sitten on joku tyyppi, joka tykkää jostain eri asiasta, ja nämä päättää niin kuin yhdessä katsoa tälleen. Te tiedätte tämän ilmeen. Niin tässä on just se, että ne kiusaajat ajattelee, että ne on niin kuin oikeassa, ne osaa hyvin pukeutua ja tämä tyyppi ei tee samoin kuin ne, joten se on väärässä. Tämmöiset ihmiset on tosi ärsyttäviä, jotka kokee, että niiden mielipide on ainoa ja oikea vaihtoehto. Ja sitten ne usein yrittääkin olla aika samanlaisia. Eli just tämä, mitä sitten kiusatut usein kutsuu kans tämmöistä massatyyliksi. Ihan vaan sen takia, että siinä tulee semmoinen kierre, jos mietitään aikuisiellä, niin tää on niinku muotitrendit. Joku päättää, mikä on cool ja sit sulla pitää olla ne. Tai niin. Mut se eri asia on siinä vaan se, että niinku ne tuomitsee siitä sitä toista, että se ei tee niin. Se on ihan okei, jos niillä on sen omaa piirinsä siellä ja ne tekee ne muotijuttunsa. Mutta se on väärin se, että ne keskee niinku tavallaan muitakin tekemään. Ne kokee olevansa parempia. Ja ne niin kuin rankaisee muita siitä, että ne ei ole samanlaisia kuin he. Mä tiedän, että jos sä vaikka oot kiusaaja, niin sä et todennäköisesti oo ajatellut sitä tälleen, mutta silleen se on. Se ongelma on siinä, että sä yrität määrittää jonkun toisen toimintaa. Nyt vaikka jos on joku tyttö porukka, niin siinäkin ne kaikki ihmiset on ihan erilaisia. Ne on ihan eri syistä tullut siihen porukkaan. Mutta sitten se semmoinen ryhmäpaine pistää kaikki niin kuin, käyttäytyy suht samanlailla ulospäin. Ja siellä voi olla sitten semmoisia tyyppejä, jotka ei itse halua tulla kiusatuksi, kun ne on nähnyt jonkun niistä kaveriporukoista olevan henkilön tekevän jotain pahaa toiselle. Ja ne vaan ei halua sitä samaa kokea.
Sitten voi olla myös semmoinen kiusaaja, jota on kiusattu ja se ajattelee, että se on paljon mukavampaa tavallaan kiusata kuin olla kiusattu. Ei ole. Pelätään vähän niin kuin seurauksia siitä, että jos sä meet vaikka siihen kiusaamistilanteeseen väliin, että mitä sitten tapahtuu. Niin kuin esimerkkinä, jos on just joku väkivaltainen tyyppi, niin siinähän varsinkin alkaa pelkää sitä, että jos menee väliin, niin sitten saa yli mustan silmän. Mä en niin kuin ikinä haluaisi niin kuin olla semmoisessa tilanteessa. Se on aivan järkyttävä tilanne. Ja mä en osaa käsitellä semmoisia väkivaltaisia kiusaamistilanteita. Mutta sitten monella on myös semmoinen tapa, että jos niitä kiusataan, niin ne vaan ignoraa kokonaan sen toisen tyypin. Sitten on niitä, jotka kun niitä kiusataan, niin ne alkaa kiusaamaan takaisin. Ja sitten on niitä, jotka yrittää jotenkin roustata sen toisen tyypin sanomalla samat sanat takaisin. Vähän niin kuin, että miksi sulla on tommonen paita? No miksi sulla on tommonen paita? Silleen, että sä lähet siihen vähän niin kuin mukaan. Ja varsinkin kun ollaan lapsia, niin ethän sä pysty näitä kaikkia niin kuin automaattisesti tietämään, että sä pystyisit suojautumaan tietyiltä tavoilta, miten sua yritetään niin kuin alistaa. Moni aikuinenkaan ei tiedä, mitä pitäisi tehdä silloin, kun joku tyyppi yrittää niin kuin alistaa sua vaikka kiusaamalla, justiinsa väheksymällä sua tai pilkkaamalla sua. Tälleen käy jossain työpaikoillakin niin kuin paljon, joka on niin kuin ikävä sanoa, mutta se ei lopu aikuisiellä. Se muoto muuttuu. Okei, no jos sua kiusataan, niin mennään kertoa opettajalle. No siinä on sekin, että opettajakin on voinut olla joskus kiusaaja. Se on joko päässyt siitä yli tai ei, tai sitten se on päättänyt olla tekemättä mitään, mikä on yleisin. Mä oon lukenut monta tarinaa, missä ollaan menty kertomaan sitten opettajalle tai aikuiselle niin kuin pitäisikin. Mut sitten se opettaja tai aikuinen ei ole osannut sitten käyttäytyä siinä tilanteessa myöskään. Niin kuin mä tuossa äskenkin vähän sanoin, niin ne aikuisetkin on vaan ihmisiä, niitäkin on vaikka minkälaisia ihmisiä. Siellä on niitä, jotka ei osaa händlätä kiusaamistilanteita ja siellä on niitä, jotka osaa händlätä niitä. Niin varsinkin siinä kohtaa, kun on nuori, eikä tämmöisiä asioita niin kuin yhtään osaa tietää, mistä sitten sitä apua löytäisi. Se on niin kuin tosi vaarallinen niin kuin kokemus lapsena, jos niin kuin sä oot kiusattu ja sä et löydä mistään apua siihen. Niin se vielä eniten mua surettaa on, että siellä on myös niitä ammattilaisia, jotka ei osaa sitä niiden ammattia. Ne on ihan väärällä alalla. Nekin on vain ihmisiä. Ja joku on vaikka tullut psykoterapeutiksi ilman, että sillä on edes kunnon empatiakykyä. Ja sekään ei pysty samaistumaan sit niihin ihmisiin, jotka tulee hakemaan häneltä apua. En mene sanomaan, että kaikki olisi tämmöisiä ja jos sulla on masennus, ja sulle tarjotaan jotenkin lääkitystä, niin se voi olla ihan oikeassa. Mutta mulla on käynyt myös niin, että siellä on niitä, jotka ei kuuntele. Ja musta tuntuu, että ne, jotka on paljon enemmänkin käynyt niin kuin eri psykologeilla ja eri terapeuteilla, niin tietää, että siellä on tosi paljon vaihtelevuutta niiden kesken. Siellä on niitä, jotka osaa hommansa ja siellä on niitä, jotka ei osaa hommansa. Mutta tärkeintä olisi niin kuin tiedostaa se, miten itse selviää siitä tilanteesta, miten itse niin kun pystyy hoitamaan itsensä, miten itse pystyy suojautumaan näissä tilanteissa, miten jatkaa elämäänsä ilman, että niin kun ne vaikuttaa liikaa. Sä pystyt päättämään, mitä sä itse teet. Sä pystyt päättämään, mitä sä itse ajattelet. Jos sä oot tosi negatiivinen, niin sä pystyt muuttumaan tosi positiiviseksi ihmiseksi ihan vaan, koska sä haluut. Koska me pystytään, meillä on niin kun täyshallinta meidän, mitä me tehdään. Mä tiedän, että se voi semmoinen niin kuin kiusaaminen voi vaikuttaa vaikka siihen, että sit sun ei tee mennä kouluun ja sit sä et mene kouluun ja sit sulla menee koulu pilalle ja sit sulle tulee paha olo siitä, että sä et mennyt kouluun ja sit yhteiskunta kertoo, että sä oot jotenkin pilalle mennyt ihminen ja ongelma nuori sen takia, että sä et mennyt kouluun. Ja sit kaikki lähti siitä, että sua kiusattiin tyylillä. Eniten mua ärsytti silloin, kun mulla oli se ahdistus, niin se kun mä menin sinne sairaanhoitajalle, ja se puhui mulle, kuin mä olisin sairas. Ja siis mielenterveyden sairaudet on sairauksia, mutta mä en halua, että mua kohdellaan silleen, että mä olisin jotenkin pilalle mennyt ihminen. Ihan kuin mä olisin joku kaupan hedelmä, joka heitetään roskiin, koska muhun tuli hometta, kun mun vieressä oli joku homeinen omena. Vielä enemmän tekee vaikeaksi jokaisen tilanteeseen sopivaksi tätä muotoilla on, koska kaikilla on ihan erilaiset tilanteet, niin tää ei todennäköisesti tule sopimaan ihan kaikkiin. Tämä on vaan niin semmoinen aihe, joka saa mun veren kiehumaan, kun mä tiedän, että siellä on joitain tyyppejä, jotka
huomaamattaan tai tahallaan hauskanpidon merkeissä pilaa toisten elämiä sillä, että ne kiusaa huomaamattaan tai tahallaan. Vielä pahempihan se on, kun tahallaan tekee. Ja jos sä et ole varma, että onko sä kiusannut, niin käy kysymässä. Mulla on tullut myös semmosia puhumaan jälkikäteen, että hei, sä puhuit kiusaamisesta sun somessa ja mä tulin niinku pyytää vähän niinku anteeksi sitä, että mä ehkä kiusasin sua pienen niinku silloin kouluaikana. Ja sit mä en yhtään kokenutkaan sitä kiusaamisena, mutta se oli jäänyt hänelle mieleen päälle. Joten kannattaa käydä kans puhumassa, jos sua yhtään mietityttää, että oiskohan jollekin tullut paha mieli. Koska sit siinä voi käydä noinkin, että sille ei ollutkaan jäänyt yhtään paha mieli. Ja sä vaan podet pahaa oloa siitä. Mutta se on ihana kuitenkin nähdä, että ne oli ajatellut siinä tilanteessa sitä, että tulikohan tosta paha mieli. Tuntuu, että mulla on ihan hirveästi semmosia kavereita, jotka niinku ihan heti kun ne sanoo jotain, vaikka ei se olisi yhtään mitään ilkeitä, niin ne menee heti valmiiksi siihen, että ei kai kellekään tullut paha mieli. Ei. Mä oon itse semmonen myös. Samalla tuntuu siltä, että mä oon myös hyvin ääriesimerkki siitä, joka miettii näitä. Silloin kun me alettiin kiusaamaan, niin mä ihan aloin analysoimaan niitä, jotka kiusaa mua. Mä aloin analysoimaan kaikkia ihmisiä, miten ne käyttäytyy mun kanssa. Ja jos mä käyttäydyn tietyllä lailla, miten ne käyttäytyy siitä eteenpäin. Mitä ihmettä joku 13 Miranda miettii tämmösiä? Mut 13-vuotiaana mä pistin käytäntöön semmosen, että mä oon kaikille mukava, kiusas ne mua tai ei. Varsinkin niille, jotka kiusaa mua, niin mä niin kun, jos joku tulee haukkuu mun paitaa, että miksi sulla on tommoista päällä? Niin mä olin silleen, no kun mä pidän tästä. Mä just katsoin, että sulla on tosi kiva paita. Niin siinä kohtaa menee kuule ihan lukkoon, että se niin kun, tuli vähän niinku alun perin haukkumaan sua, mutta sitten kun sä kehuitkin sitä takaisin, niin se ei osaakaan enää jatkaa tätä tilannetta. Se oli semmoinen huomio, mitä mä tein pienempänä. Jos joku tuli kiusaamaan, niin parasta mun tapauksessa oli se, että mä ihan ihmettelin sitä, että mikä ongelma. Että mä oon tässä nyt ihan rauhallisesti ja sä tuut vähän niinku tolleen haastaa vähän niinku riitaa. Mä yritin korostaa sitä, että tässä ei ole mitään tapahtumassa. Esimerkiksi mä oon käytävällä, joku tulee taas, no otetaan esimerkkinä se, että tulee haukkumaan vähän niinku vaatteita, että miksi sulla on tommoista päällä. Mä vähän niinku ignoran sen ilkeän sävyn siitä ja otan vaan sen kysymyksen. Okei, se sanoi sen inhottavalla äänensävyllä mulle, mutta kun se kysyy, että miksi sulla on tommoista päällä, niin ilman tunteita mun ajattelu olisi, että mä pidän näistä vaatteista, niin siksi mä tietenkin pidän niitä päällä. Mutta mä en sano sitä silleen, että se toinen triggeröityisi siitä vaan lisää silleen, no koska mä pidän näistä. Miksi sä pidät tommosia vaatteita? Mä yritin tehdä siitä mahdollisimman pientä numeroa, koska yleensä kiusaajat tykkää siitä, että tulee jotain reaktiota takaisin. Sitten kun mä olinkin vaan silleen, no kun mä tykkään. Ja sulla on muuten ihan kiva paita, mä katsoin, että on kiva kaulakoru. Tälleen mä tein, mutta samaan aikaan se tuntuu tosi väärältä. Ja mua ei oikeastaan enää niinku pystytty kiusaamaan, koska mä en antanut enää mitään tarttumapintaa, mistä mua voisi kiusata. Mä pikkuhiljaa eliminoin kaiken, mistä mua voi kiusata. Ja tää ajattelutapa on niinku mulla vieläkin. Ja se on semmonen, mikä mulle kehittyy. Ja musta tuntuu, että se on aivan niinku ääripää ajattelua. Ja mun ei tarvitsisi käyttää niin paljon energiaa siihen, että mä mietin, että joku suuttuisi mulle. Et siitä on tullut mulle tommonen jälkijuttu, mikä se sanoo, että mun kiusaamistaustasta on tullut mulle toi, että mä aika paljon käytän energiaa siihen, että mä luen kaikkien elekieltä ympärillä ja äänensävyjä ja yritän löytää kaikista semmoisemman parhaimman reitin ilman niin kuin konflikteja. Ja mä osaan sanoa kaiken silleen, että tulisi mahdollisimman vähän konflikteja. Mut kun se on semmonenkin asia, että mun ei tarvitsisi käyttää niin paljon energiaa. Mä en viihdy isoissa niin kuin porukoissa sen takia, kun mun pitää miettiä niin paljon ja mulle tulee pääkipeäksi. Ja se juttu on kans siinä, että se tulee niin automaattisesti. Niin samaan aikaan tuntuu jotenkin väärältä, että se kiusaaja pääsee niin helpolla sillä, että se tuli aiheuttaa mulle pahaa mieltä ja mä kehuin sitä takaisin. Kuulostaa väärältä, epäreilulta. Mutta se on niin kun, toimivin tapa saada se tilanne olematta, niin kun, että se ei eskaloidu siitä enempää. Mitä pienempi juttu siitä vähän niin kun, tulee, niin sitä parempi. Sitä nopeammin se tilanne menee ohi. Mutta tällä hetkellä, kun mä näen jotain kiusattavan, niin mulle tulee jotenkin ihan niin vihainen olo, että mun tekee mieli mennä siihen väliin, joka on ihan hyvä juttu. Kiusaamisen väliin pitääkin mennä.
Mutta mulle tulee vähän liiankin ehkä vihainen olo. Ja mun pitää hillitä itteni, etten mä niinku liikaa suutu siitä. Mä tiedän, että se on paha juttu, mutta mä en ole yhtään parempi, jos mä alan niinku huutamaan siitä ja raivoamaan siitä. Varsinkin jos on kiusattu joskus pienenä jostain ja sä vaikka otetaan esimerkiksi, että sä kuulut johonkin vähemmistöön ja joku sanoo vahingossa jotain somessa, mikä on loukkaavaa sitä vähemmistöä kohtaan, niin sä meet sanomaan suorat sanat sille paljon helpommin, kun se on sulle niin herkkä aihe. Mutta silloin sä et ehkä tiedosta sitä, vaikka sä sanoisit ihan sun omissa kanavissas, vaikka sun kaverille siitä, että se ei niinku kuulis. Se on just sitä selän takana puhumista. Ja sä et silloin yhtään ajattele sitä, että saisit kiusaaja tai mitään. Mutta se on ihan sitä samaa. Ei ne kiusaajatkaan ajatellut sitä, kun ne menee niinku kaverille juorumaan jotain, mitä ne ajattelee jostain toisesta tyypistä, että ne olisi niinku kiusaajia, ne vaan niinku ajattelee silleen ja ne päätti sanoa sen. Nykyään somessa, jos joku tyyppi tekee virheen, niin sitä on ihan kuin ok murjoa ihan alas. Ja vaikka se oli vahinko, vaikka se ihminen olisi niinku sanonut anteeksi, ja vaikka se ihminen olisi niinku tosi hyvä ihminen, niin se on ihan ok murjoa se alas, koska siitä tulee sitten niinku coolia olla tykkäämättä just tosta tyypistä. Sitten ollaan ihan hiljaa siitä, että minä en ole ikinä tehnyt mitään virhettä. Somessa on vaan se, että ne on siellä kaikkien nähtävillä. Mä oon nähnyt myös niitä, jotka sitten niinku omassa storissa ja Instagramissaan ihan hirveän tylysti sanoo tosi rajusti omia mielipiteitään silleen. Se alkaa muistuttaa mun silmiin kiusaamista myös. Kukaan ei tule ole niin täydellinen, että vaikka sä ajaisit paljon hyviä asioita, niin säkin teet virheitä. Ja tuntuu, että varsinkin semmonen tyyppi, joka ajaa niitä hyviä asioita, ja se tekee yhden virheen, niin sit sitä saa sit haukkua, kuinka se on niin puhunut kaikesta, ja sit se itse tekee näin. Ja sitten kaikki kuulee siitä silleen, ja sit se on ihan ok olla tykkäämästä siitä tyypistä ja hakkaa se ihan niinku henkisellä tasolla matalalle siitä sen yhdestä virheestä, vaikka se on koko sen ajan yrittänyt saada jotain hyvää aikaiseksi ja sitten se yhdestä virheestä tuo mitään. Sekin on kiusaamista ja se on vielä helpompaa nykyään, kun on tää internetti. Jos mennään vielä syvemmälle, niin näitä juttuja ei tee pelkästään ne, jotka katsoo jotain somevaikuttajia, vaan myös ne somevaikuttajat tekee tätä. Ne on ihan yhtä ihmisiä kuin ne jotka katsoo niitä. Semmoinen huomio, että älä usko kaikkia semmosia vaikuttajia, joita sä seuraat. Vaikka jotain tubettajia, jos sä oot nuorempi, niin tubettajatkin voi olla väärässä. Ja tubettajatkin voi olla kiusaajia, vaikka ne on vanhoja aikuisia. Ja vaikka se tubettaja puhuisikin kiusaamista vastaan. Jotenkin mä tietyistä tyypeistä en usko, että ne niin kun oikeasti tajuaa, mitä ne siinä yrittää edes sanoa. Ja vaikka ne niin kun puhuisikin kiusaamisesta vastaan, niin mä silti vahvasti epäilen, että ne silti tekee sitä huomaamattaan, koska niillä on eri kuva siitä kiusaamisesta, että mitä se on. Ja ne ei huomaa vieläkään sitä, kun joku pahoittaa mielensä siitä, mitä ne tekee. Tosi moni vaikuttaja on kuitenkin, ne on erilaisia ihmisiä, niin ei ne kaikki niin kuin ole kovin esimerkillisiä silti siellä somessa, vaikka ne onkin semmosia isoja esikuvia. Ja mulle tuli myös yksi semmoinen kommentti, missä sanottiin, että kuulostaa varmaan aika hullulta, mutta opettajatkin kiusas mua. Niin muakin on opettajat niin kuin väheksynyt. Ne ei ehkä kuvitellut, kuinka paljon se tuntui musta. Yksi pahimmista jutuista on justiinsa oppiminen ja niin kuin tyhmänä pidettävä. Niin kuin se on ollut mun semmoinen kipupiste, mikä on tullut mun mielestä eniten opettajilta. Mä oon tehnyt siitä sen kokonaisen videon On rakka olla tyhmä, missä mä just puhuin siitä, kuinka opettajat ei uskonut, että mulla on lukivaikeus ja näin. Ja mä vaan koin, että mä oon tyhmä ja jotenkin huono. Ihminen ajattelee sitä, että jos et sä osaa, niin sä et vaan tee tarpeeksi töitä, vaikkei se kaikilla mene niin. Ne ei osaa samaistua suhun, ne ei ymmärrä sua. Se on tietämättömyyttä ja semmosia ihmisiä tulee vastaan paljon. Ja usein myös kiltit ihmiset, joilla on semmonen tosi niin kuin iso tarve, että pitää pysyä sovussa, niin ne alkaa miellyttämään muita ihmisiä silleen, että ne välttää konfliktitilanteita sillä, että ne on vaan sitten samaa mieltä. Tai sitten ne välttää konflikteja ja riitoja sillä, että ne, vaikka niillä ei ole omaa mielipidettä tilanteessa,
Ja sä vähän niin kuin myötäilet sitten muita silleen, joo, joo, vaikka sä et oikeasti ole ihan samaa mieltä, mutta pikkuhiljaa kun sä oot niiden kanssa, niin sä alat olla samaa mieltä, koska sä alat myötäilemään niitä niin paljon. Jos sä hoet jotain asiaa sun päässä tarpeeksi kauan, niin sä alat ajattelemaan ja tekemään sitä. Niin kuin mua pidetään tosi positiivisena tyyppinä, ja mä oon itse pitänyt itteni tosi paljon aina positiivisena tyyppinä, mutta mä oon ollut esim. Lukioaikana tosi negatiivinen, ja mä huomasin sen silloin, ja mä oikeesti ihan vaan treenasin itteni siitä pois, koska siellä ei oo kivaa olla negatiivinen. Niin kuin mä tiesin, että mä en tavallaan oo semmonen. Ja se ajatus, että mä en oo tämmönen negatiivinen, niin se on se tärkein, miten sä pääset siitä sitten niin kuin positiiviseksi. Sä alat ajattelee, että no toi ei ollut kivasti ajateltu, ihan vaikka sä ajattelit sen omassa päässäsi, etkä sanonut sitä kellekään, niin sä vaan sanot itsellesi, että nyt loppu. Sä pystyt vaikuttaa sun omiin ajatuksiin ja sitä kautta sun omiin tekoihin ja minkälainen ihminen sä oot. Ei oo kovin helppoa. Hyvä se on silleen sanoa. Mutta jos sä koko ajan myös sanot, että se ei oo helppoa ja sä et pysty siihen, niin sit sä et myöskään sit pysty siihen. Sun pitää uskoa itteensä. Sun pitää uskoa itteensä. Voi voi. Fakta on, että me kaikki ollaan erilaisia ja se on ihan fine. Sekin, että jos joku tykkää jostain, vaikka jostain pukeutumistyylistä ja sä et tykkää siitä, niin sä voit silti olla iloinen siitä, että se toinen on niin iloinen siitä, että se pystyy toteuttaa itsensä. Tätä näkyy muuten tosi paljon, että niin kun tämmöset tyylit, mitä on paljon oudoksutaan, niin ne myös ottaa semmoisen aseman, että ne on outoja. Että ne ei sit tule niin hyvin toimeen myöskään niiden kanssa, jotka ne kokee liian massana tai liian tavallisena. Niin varokaa myös sitä, koska silloin kun mä lopetin fairy-gay-tyylin ihan vaan, koska se ei enää tuntunut omalta, mä huomasin, kuinka tosi moni tuli ihan niinku vihaisesti sanomaan mulle siitä, että mä lopetin sen. Niinku tuli semmonen, hey, come on, mun elämä, tee sä mitä haluut. Tärkeintä on sun keskittyä siihen, mikä on sun elämässä tärkeetä. Tehdä niitä juttuja, mitkä on sun mielestä niin kuin sulle semmosia motivaatiojuttuja, jotka on kivoja tehdä, keskittyä harrastuksiin. Niin kuin mä sanoisin, että älä keskity liikaa kouluun, vaan keksi sitä, mitä sä teet koulun ulkopuolella, mitkä on sitä, mikä on sun mielestä kivaa tehdä, koska siitä voi tulla sulle ammatti. Niin kuin elämä ei tule olemaan hyvien arvosanojen saamista lopulta, vaan se tulee olemaan sitä työn tekemistä ja se sun työn etsiminen tulee olemaan monelle semmoinen kaikista vaikein juttu, että mikä on semmoinen, mitä sä haluat tehdä ja mikä on kivaa tehdä, ja sen ei tarvii olla mikään yksi juttu, mutta se on nyt eri asia. Niin keskityt siihen sun omaan juttuun, sä löydät sen sun harrastuksen ja kiinnostuksen aiheiden ympäriltä samanhenkisiä ihmisiä enemmän, kun sä osallistut semmoisiin juttuihin, mitkä liittyy siihen sun harrastukseen. Mutta jotkut harrastukset voi olla enemmän toksisia kuin toiset. Siellä voi olla enemmän erilaisia ihmisiä kuin toiset. Siksi on hyvä, että sulla on aitoja kavereita. Aito kaveri ei oikeasti niin kun tekisi sulle mitään pahaa. Jotkut sanoo, että onko ok, jos mun kaverit teki tälleen vähän kiusasta tai silleen leikisti, ei ne ollut tosissaan, niin ei kyllä se haittaa. Ja sä silloin sanot niille, jos ne on oikeesti sun kavereita, niin ne lopettaa. Jos ne sanoo jotain, mikä ei tuntunut sun mielestä hyvältä, niin sä sanot takaisin, että se ei tuntunut hyvältä. Koska ne ei välttämättä edes huomannut sitä, että sulle tuli paha mieli siitä. Vaikka sulla on joku lempinimi, niin sä sanot, että se ei ole kovin kiva lempinimi. Meillä oli semmoinen kaveriporukassa yksi, joka ei tykännyt sen lempinimestä, mikä joskus keksittiin sille, ja sit se sanoi siitä, ja me vaan lopetettiin sitten sanomasta sitä sillä nimellä, sillä lempinimellä. That's it. Silleen tosi ystävät tekee, ne kuuntelee, eikä todellakaan haluaisi, että sulla olisi paha olla. Mutta kunhan sä pysyt itse selvillä siitä itsestäs, että ne tyypit kiusaa nyt vaan sen takia, että ne tarvii sitä tunnetta, mikä tulee siitä kiusaamisesta, niitä ei kiinnostaa niinku henkilökohtaisesti just sinä, mutta sä satuit nyt olemaan se uhri. Silloin ne on yleensä eksynyt itsensä kanssa, vaikka ne ei sitä ehkä itse heti huomaiskaan, mutta jälkeenpäin sen enemmän huomaa enemmän, joka on vielä vaikeampaa siinä tilanteessa tehdä mitään. Mutta sä pystyt sille sen, että sä oot viisaampi kuin se, etkä kiusaa takaisin. Mulla on ollut monta kertaa semmonen, että mua ei ole uskottu. Mä hoin päässäni sitä, että mä vielä näytän, että mä niin kuin pystyn tähän, mä vielä näytän sen, että mä niin kuin
onnistun, niin mä pistän ne vielä miettimään sitä, että ne katuu sitä, että ne kiusas mua. Näytän niille sillä, että mä teen mun elämällä just niin kuin mä haluan. Mä elän mun elämää just niin kuin mä itse niin kuin päätän. Mä saavutan ne asiat, mitkä mä haluan, koska mä pystyn. Kuka vaan pystyy. Suomessa varsinkin meillä on kaikilla tosi hyvä asema. Ei tarvii päättää mitään uraa heti silloin ala-asteella. En mäkään tiennyt, että tubettaja se ei ollut ammatti silloin. Mä tiesin vaan, että mä tuun menestymään. Se oli tarpeeksi siihen. Kaikki tulee menemään hyvin. Ja vaikka mitä sä olisit kokenut, niin se ei tarkoita sitä, että sun elämä olisi pilalla. Sä et ole pilalla ihmisenä. Se on aivan normaalia kokea pahaa oloa, jos on niin kuin sua on kohdeltu kaltoin tietenkin. Mutta tärkeintä olisi, että sä et pilaa sun omaa elämää sitten sillä, että yrität parhaas, että ne ei lyttää sua alas. Puhuminen auttaa aina. Puhu sun kavereille, puhu sun vanhemmille ihan siltä, mistä susta tuntuu. Ja älä pelkää, että sä menisit myöskään niinku tämmöisiin terapioihin tai psykologille tämmöisiä mielenterveyden palveluja menisit ammattilaiselle, koska sekin on vaan fiksua, että sä pidät sun henkisestä hyvinvoinnista huolta. Se on aivan normaalia. Älä itse kiusaa ittees, se on kaikista pahinta, koska justiinsa semmoset kiusaajien sanat jää soimaan päähän ja sit sä vähän niinku uskot sen, mutta älä anna sun itses uskoa niitä. Niin aina kun sä huomaat, että sä ajattelet vaikka jostain tyypistä, että no onpas toikin tuossa ärsyttävän näköisesti mulkas mua, ton saman vois kääntää silleen, että no toi varmaan ei ajatellut sen niin kuin ilmeitä tällä hetkellä, koska se on niin rentoutunut. Tosi monella on semmoinen bitch face ihan vaan silloin, kun ne rentoutuu. Tai jos se ihan selkeästi teki sen tahalleen, niin sitten sä voit vaan todeta, että sä oot parempi, kun sä et itse tee tolleen. Ja se ei ole vieläkään niin kuin tutkinut itseään ja tutustunut itseensä tarpeeksi hyvin, että se pystyisi niin kuin samaan kuin sä, mitä sä tässä teet. Ja se joutuu kuitenkin käymään sen joskus sen elämässä läpi. Toivottavasti se käy sen läpi. Sun elämä pyörii sun ympärillä. Sä teet mitä sä haluut. Ja sä vanhana et tuu katumaan mitään mitä sä teit. Jos sä oot kiusaaja, niin sä menit pyytämään anteeksi. Ja sä pystyt olemaan ylpeä siitä, että sä huomasit sen ja teit asialle jotain. Ja sitten sä pystyt parantaa siitä. Jos sä oot positiivinen, niin samalla lailla kuin negatiivisuus, niin nämä kaikki positiiviset asiat tulee ihan magneetillaina sinne, missä positiivisuus on. Sä huojut enemmän sitä positiivisuutta, niin enempi niitä positiivisia ihmisiä tulee sun luo. Ja se, että sä oot positiivinen, ei tarkoita, että sä oot aina iloinen. Sä voit tuntea surua ja sä voit olla pahalla päällä. Niin kuin nyt mä oon aika vihainen, kun mä tätä videota teen. Mä voin olla vihainen, mutta silti mä vaan haluan todella, että te ette niin kuin jää siihen loukkuun. Mä en halua, että te jäätte siihen paikoilleen. Mä haluan, että te pystytte jatkamaan teidän elämää, vaikka teillä on rankkaa. Vaikka ne on aivan järkyttävän inhottavia, niin kostat niille sillä, että sä menestyt itse. Otat lähelle semmosia ihmisiä, jotka tekee sulle hyvän olon. Ja etkä pelkää myöskään niin kuin olla olematta joidenkin ihmisten kanssa, jotka tekee sulle pahaa oloa. Mä uskon suhun, sä pystyt siihen ja tsemppiä. Kaikki ei ole aina reilua ja mä tiedän, mutta me pystytään kuitenkin vaikuttamaan niin paljon meidän elämään ihan vaan sillä, miten me ajatellaan. Me tarvitaan kaikista eniten sitä, että me opitaan itsemme ja opitaan tekemään ajoissa se kuori, semmoinen suojakuori itsellemme, että me ei oteta tosissaan niitä, jotka tulee lyttäämään meitä alas, koska me halutaan olla onnellisia. Ja me ei anneta niin kuin jonkun muun päättää sitä, että onko mun elämä minkälainen. Ja me ei haluta, että joku muu päättää, että me ei onnistuta, koska se vaan silloin oli huono olo. Mä toivon kuitenkin, että tästä mun ajatusten purkauksesta oli hyötyä jollekin. Käykää katsomassa On rankkaa olla tyhmä -video. Se oli niin kuin yksi mun parhaimmista videoista, mitä mä oon ikinä kuvannut. Vaikka mua jännitti hirveästi julkaista se, niin kuin tätäkin videoa mua jännittää ihan hirveästi julkaista. Niin mä oon niin ylpeä, että mä julkaisin ton videon, koska se oli oikeesti, se auttoi tosi montaa. Ja mäkin luulin, että mä oon noitten asioiden kanssa yksin. Mutta tällä kanavalla kindness is cool. Annetaan kaikkien elää sellainen elämä, kun ne itse haluaa, koska se ei kuulu sulle, se sen toisen elämä. Kiitos super paljon, kun katsoit tämän videon. Ja me nähdään seuraavassa videossa ja silleen, joten bye bye!